No hei, muistakaa ihmiset siellä Facebookissa olla todella varovainen. Siellä on paljon huijausprofiileja, älkää hyväksy kaveriksi. Hei hei. Mutta sanon Anne hei. Mä tulin vaan semmoista ilmoittamaan, että kun näihin tietokoneisiin kannattaa uusen noin salasanat ja muutenkin päivittää, ettei tule hakkeria, ettei lähde sitten että tiedot pois. Sanoma sitten, jos joku toinen saa tietää sun tietoja sitten, niin suosittelen, että päivittelette ne ihan tietyn väliajoin plus kännykän, niin minäkin teen. Heippa! No niin, moikka. Sami tässä. Enni tässä, moi. Semmoista tultiin tähän vaan kertomaan, että kaikki salasanat kannattaa aina silloin tietyn väliajoin aikana vaihtaa ihan turvallisuussyistä, ettei kukaan pääse sinne tietoihin. Ja yksi tärkeä muistutus on se, että niitä salasanoja ei kannata kellekään kertoa ja pitää mukana. Nyt ei kukaan vie niitä. Kuka muu pääse niihin sun tietoihin. Joo, tässä on Anne, heippa. Mä vaan tuosta semmoisen kertoisin, että toi tietokone pitää päivittää tietyn väliajoin, ettei sinne tule hakkeria tekemään kepustia. Ja muutenkin se on hyvä päivittää, että se vet tukkoon. Moi! Digijutuista sen verran, että kun jaat Facebookissa videoita, niin olet tarkkana, että jaatko sen yleisesti kaikille vai kavereille vai kavereitten kavereille. Jos jaat yleisesti, niin joku voi käyttää sun videoita väärin. Että pitää olla tarkkana, ketkä sinun videoita saa katsella. Osaatte ääniviestiä laittaa parempi